Hello, pitkästä aikaa. Elämä on tällä hetkellä semmonen, että mulla on flunssa, romuska, lentsu tai jotain. Se johtuu varmasti osaltaan siitä, että mä oon tehnyt aika paljon taas hommia. Vaikka tässä nyt ei ole julkisuuteen mitään näkynytkään ja tälläkin puolella on ollut vähän hiljaa, niin hirveänä on tehnyt kuitenkin taustoja tuolla ja ne on mennyt ihan ok, mutta taas mä opin. Eli se, mitä tässä nyt on tapahtunut ja minkä takia mä osaltaan luulen, että mulla on tää flunssa, niin voi johtua siitä, että mennäs turhauttaa. Tiedätkö, siis mulla oli taho, jonka kanssa mä halusin lähteä tekemään yhteistyötä. Mä tarjoisin hänelle kultavadilla, joka oli vielä timantein koristeltu ja siinä oli kuule vaikka ja mitä, että nyt tää on sun elämäsi tilaisuus lähteä messiin. Ja se ihan oikeasti oli. Mutta kun mä en päässyt juttelemaan tämän henkilön kanssa, pirkele miten raivostuttavaa se oli. Silloin oli edusmies. Mä juttelin hänelle ja sitten tämän idean. Edusmies sanoi, että joo, että neuvotellaan, että tämähän kuulostaa mielenkiintoiselta. No sitten mä neuvottelin hänen kanssa. Sitten hän sanoi, että hei, tämähän onkin vähän liian iso juttu mulle, että mäpä siirrän sut eteenpäin. Okei, no sitten tulee seuraava. No mikä juttu sulla? No aijaa, te ette ole käynyt läpi. Eli tämmönen juttu, ja mä haluan toimia näin. No joo, tää on hyvä juttu, neuvotellaan. No sit mä neuvottelin senkin kanssa. Niin sit se tajuaa, että ei helvetti, että tää on liian iso juttu hänelle, että eihän pysty tähän. Mä siirrän tämän maajohtajalle. No, siinä on mitään viikko mennyt tai jotain puolitoista. Sitten mä juttelen maajohtajan kanssa. No mikä juttu tää on? Mutta no tämmönen juttu tää on. Et pääset samaan posseen, missä on Jorma Terentiev ja Juha-Pekka Kallunki ja Sampo Kaulanen ja vaikka ketkä, eikä maksa mitään, vaan tää on niin win-tilanne, että tämmöisiä harvoin tulee vastaan. No mun täytyy kysyä. Joo, toki varmaan sun täytyy kysyä, mutta voinko mä jutella itse tämän henkilön kanssa, koska sä oot nyt kolmas henkilö, kenen kanssa mä juttelen, ja tää ei itse asiassa edes koske teitä, vaan mä yritän vaan nyt saada tämän henkilön kiinni, kenen kanssa mä haluan jutella tämän bisneskuvion, jossa me alettaisiin tekemään yhteistyötä. No et saa. No harmi. Sitten me jutellaan, ne ei niin tajua, ei millään, että mistä on kysymys. Ja sehän varmaan niin näkyy tämä mun turhautuminen tässä. Ja sitten mä vedinkin tuossa yhden Facebook-live, jossa just puhuin tästä samasta keissistä. Ja onneksi se nyt päätös on tehty, että hitot luiskaan koko meininki. Että ei mitään järkeä alkaa kyttäämään ja käyttää aikaa tommoseen. Vaikka siis mä tiedän, miten hyvä keissi se olisi ollut, mutta kaipa se on niin, että joskus hyvistäkin keisseistä on luovuttava, jotta muut asiat pääsee eteenpäin. Ja nyt sitten kun näin tehtiin, niin tosi monet muut asiat pääsee eteenpäin. Plus, että mä oon nyt oppinut senkin, että nyt kun mulla on tässä neuvotteluita ja sitten on neuvotteluita. Firma numero 1 meni maaliin heti. Firma numero 2 meni maaliin heti. Firma numero 3 neuvottelut on tosi hyvä henkiset ja ihan loppusuoralla. Ja firma numero 4 neuvottelut on tosi hyvä henkiset ja ihan loppusuoralla. Ja kaikkien kanssa yhteinen tahtotila lähteä tekemään. No sit siellä on pari muuta firmaa ja ei etene. Ei tiedäkö, siis se vaan jostain syystä ei etene. Selvityksiä ja selvityksen selvityksiä ja selvityksen selvityksen selvityksiä. Ja mä ymmärrän, että pitäähän sitä nyt olla tietenkin tarkka, mutta sanonko mä tää äänen? Kyllä mä vissiin sanon tää äänen. Ne lähtee luiskaan tästä tilanteesta. Eli toisin sanoen mä keskityn niihin, mitä mulla on, mitkä haluaa selkeästi tehdä yhteistyötä ja ymmärtää tämän arvon, mitä meillä tässä on, kuin että mä käytän, siis mitä hittoa, meillä on kohta 2 kuukautta mennyt siitä, että mä aloitin koko projektin. Oho, kamera lähti elämään. Mutta toi on ihan hauska kuvakulma. Pidetäänkö tää? Pidetään vaan. Niin mä fokusoin. Ja sit jos matkan varrella tulee jotain, niin sit katsotaan taas uudestaan. Niin me tehdään. Vinoin terveisin täältä tänään. Ja mä lopetan tähän, että päästään alle 5 minuutin. Ciao.